Kato, se käynnistyy. Heissan! Se on Jusu ja Wolfi Vlogs täällä taas. Tänään me katsotaan pornoa. Me katsottiin sitä jo. Me katsotaan funny-videoita. Funny-videoita, ei niinku funny. Ei ne ole oikeesti hauskoja. Ja kuvia ja sen semmoista. Voitais alkaa vaikka silleen, että käydään mun tykätyt paskaa läpi. Täällä todennäköisesti on jotain, missä on Jusu. Ui vittu, nää Wasabi-videot on muuten oikeesti vitu hyviä. Ootko sä nähnyt Wasabi-videoita? Oon mä ehkä pari nähnyt. Tää on ihan vitun litäi. Tää itseasiassa tekee aika paljon, jos tämmöstä. Vittu nää edittäin. Oh. Voittaja sai vetää toisiin takamuksille. Mitähän minun Snapchatissa tapahtuu? Mitä vittua? Haastan pinkku pinskun 1v1. Oho. Ei itkeä saa, ei vittua saa. Takamuksille. Until you get in bed, get the picture lyrically. I hit you till you're spitting red. Y'all been working 9 to 5. Kiddo from Atlanta, hand a microphone to me and watch. Näitä on aika monta. Vitun Jusun lapsellinen poika, olisipa tapa saada sen kanava alas. Menen reporttaamaan Jusun uusimman videon lololol. Vitun pinsku, menkää sen uusimpaan videoon ja tämmikää kommentteihin poista kanavas. Ja niin siinä muuten sit oikeesti kävi. Niin. Siellä oli vittu kommentit täynnä poista kanavas. Vaikka se ei edes ollut sen syy. Niin se ei ollut edes sen syy, mutta se kommentit on vaan täynnä vittu poista kanavas. Siis sä et käytä niinku meikkivuodetta edes ikinä. Moi, olen Pidia, YouTubesta tuttu Pinkku Pinsku, ja haluaisin antaa teille yhden vinkin YouTubettajille. YouTube. Älkää ottako vihakritiikkiä itteenne. Kiitos, olen puhunut. Mitäköhän YouTubesta löytyy? Voittaja sai vetää toisiin takamuksille. Tolleen kyllä periaatteessa tapahtuu. Suosittelen käymään oikeesti subaa Wasabi-kanava, siellä on aika lit videota. Itteni mielestä mä oon niinku perseen puolelta aika tick, mut kukaan ei sanonut siitä mitään, kun mä olin jo sulla. Se on ollut ihan hyvä perse. Tapahtui. Tää on ihan paska. Siis tää on ihan paska, vittu. Mussy. Vittu unsub. Mä tykkään, kuinka täällä on vaan PayPal täällä vittu deskissä. Minä olen Jussi Kalle Aaltonen. Minä olen menossa Pinkku Pinsku fanmeetiin. Jan Wolfi. Menossa Pinkku Pinsku fanmeetiin. Vittu Tad Wolfi. Homo. Tääkin on vitu. Mut tää on kans, siis täällä... Me hankittiin Painu vittu, joo. Tää on mun friendin kanava, meidän hyvän rakkaan ystävän. Täällä on tää Jusun eka seksikerta, mihin kaikki on halunnut, että mä reagoin. Täällä on vittu top kommentti tai tää tyyli, että Jusun pitää reagoida tähän. Joo. 587. Mut arvokkaa mitä, haistakaa vittu. Itse asiassa mä näin tää, kun täällä oli niinku 3 näyttökertaa, että... Koska... Se linkkasi sen mulle. Me hankittiin vähän aikaa sitten uusi perheenjäsen. Ja tää perheenjäsen on Jusu. Sen nimi on Jusu. Kohta näette vähän tarkemmin. Tää se nyt on. Vittu mikä edit. Nyt se uskalsi tulla vähän ulos tuolta. Mä oon tykännyt tosi paljon Jususta. Mä varsinkin tykkään ulkoilla Jusun kanssa. Se on tosi hauskaa. Ja nyt kun mä oon vähän sen kertonut teille meidän Jususta, niin me vastataan Jusun kanssa teidän kysymyksiin. Kuinka söpö Jusu on sun mielestä asteikolla 1-10? No onhan tämmönen pikkunen söpö liini ainakin. Plus. Minkä rotuinen se on? Jusu on pitun neekeri! Osaako se rappaa Ronny Pattinsonia?
Mä annetaan Jusulle tää mikrofoni ja aloitetaan. Runi back haisee pahalle, mädälle, kalalle, vanhalle, papalle, skr skr dabli. Hyvä Jusu. Osaahan se. Joo, ei kiinnosti. Toi vittu ilme. Se on melkein yhtä freeze frame. This is rapperi. No niin, katsotaan löytyyks täältä jotain. Nää Arton Laurin videot on kanssa aika lit. Tää on ihan paska. Pippeli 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 pippeli. Ampukaa mut! Vittu hur. Laitetaan vittu. Periaatteessa vekaa. YouTuben kuningas. Juuso vekaa. Kattokaa tää. Juo Fantaa 1 min. Ei ole oikeesti edes vaikeaa. Royalty free. Tapan Pepen. Oh. Näyttää, mutta... Menen ampumaan nyt sun SD-lo. SD-lo. Tää oli nipun rivil. Ei tuu koskaan SD. Tää on kans ihan vitu hyvä. Vittu tuolla poikertaa. Mä menin vittu. Ehkä vaan toista. Se vaatteli käsi. Mua väylä veikaa. Pari tyksyy siihen ilmestyy ja sekoittaa Tommin pään. Ei aina aina. Mulla ei sun lautaa. Silloin kun mun kone oli paskana. Smash! Mä smashäisin nimittäin vittu tuolin tonna. Ja Matti ei käytä nuuskaa. Mitä mieltä Mikko mahtaa olla nuuskasta? Ei oo hyvä juttu olla. Pussaisitko tyttöä, jolla on nuuska kuulossa? No ei meni vittu pussaa ketään! Hirmonen rölli. Mulla on toi vieläkin mun koneella toi video. Hyvää patonkia teille katsojille, jotka Random equals funny. Jää syödä keltaista lunta tänään, aion todistaa teille sen, että Jusu on osa Illuminatia. Ennen kuin aloitetaan, muistathan antaa puskun Jusulle. Koska sana Jusu rimmaa sanan Jusu kanssa, eiköhän mennä asiaan. Tubiort. Tuo en mä haluu vastaa. Homoa. Videot. Mä yritän kuvaa täällä video. Mitä video? Pornovideo. Sun pitää vaan nukkuu. Yöllä ei nuttailla. Onks sul jotain sanottavaa? Haluatko sä laittaa vaikka mummolle sterkkuja tai jotain? Joo. Terkkuja mummolle. Montako video Arto Lauri on tehnyt Jususta? Ei saata. 8. Ei siinä mitään. 8 video. Missä on minä titles? Mun oma lemppari näistä on Jusu the Military, missä tää kertoo, että koska mun isä tietää paljon näistä... Ja isä kyllä tietää. Aseista. His father, yes, would know which killing machine this has. How they all function to me came immediately to mind. Kiskauttavissa englanti. Mut... Miks vaivas kääntää tätä? Siis mun isä... Koska, siis mun isä on Supon agentti, joka on armeijassa ja murhaa ihmisiä. Eikä vaan silleen, että se on Raksalla töissä ja on kiinnostunut historiasta. Kui vittuu. Niin, se ei voi olla, että se on vaan kiinnostunut historiasta. Epic Squad. Me piti tehdä tonne podcasteja, mutta se vähän jäi. Täällähän on tosiaan esim. Tämmösiä kuvia, jotka on jostain vittuun syvältä mun IG:stä kaivettu.
Mutta tämä kirjoittaa musta tämmöstä eroottista tarinaa. Ja tässä eroottista sävytteisen tarinan. Tässä on siis se ongelma, että kun, mä en tiedä, teistä ei ole varmaan kirjoitettu eroottisia tarinoita, mutta kun sä luet sitä, ja kun tää kertoo musta, niin mä vittu kuvittelen itteni nussimassa jotain 11-vuotiaasta. Onko sä, että mä niinku luen tän kuvana? Ihastunut julkikseen. Moi, olen Aleksandra nimimem tutto. Kerran eksyn YouTuben ihmeellisen maa-väli-ilmaan ja satuin törmäämään ihastuttavaan YouTubettajan nimeltä Jusu. En ole koskaan jutellut hänen kanssaan, koska en uskalla lähettää hänelle kirjoittamani rakkaus-snap-zättejä. Olen varma, että minulla on syvä yhteys hänen kanssaan. Toivon, että minulla olisi joku päivä rohkeutta lähettää hänelle viesti. Jatkuu ensi jaksossa. Jatka! Annukin tarinaa jo nyt. Eräänä kauniina kesäpäivänä olin kävelemässä koulusta kotiin. Sitten joku poika juoksi yhtäkkiä minua päin ja kaaduin maahan ja minun puhelin tippui asfaltille. Mulla oli toisessa kädessä pyryely, koska oli kesäloma ja se oli ihana virkistävää ja viilen. Sitten se öyhtelökin tippui puhelimeeni päälle ja istuin maahan ja yksi kyynel valoi minun poskelle. Ja sitten se poika tuli takaisin ja pyyheisin äkkiä sen kyyneleen pois. Oi, satuiko suhun? Poika sanoi, ei sattunut, mutta mun puhelimelle taisi käydö aika köpelösti. Nauroin kovaan ääneen, poikakin nauroi ja antoi minulle 50 euroa ja sanoi, että korjaa puhelin tuolla. Missä tuolla? Tuolla. Niin. Sanoin kiitos ja mikä sinun nimi on ja on ja poika. Mä en osaa lukea. On ja poika ei vadtspsnut, vaan pussasi ja vain minua ja juoksi pois nauraen. Vittu, älkää lähettäkö tällaista. Vittu. Ja oikeesti tää on. Sydämeni tykytti lujaa ja katsoin pojan perään. Sen olisi pitänyt maksaa pirtelöstäkin. Sanoit sille 50. Nauroin ja jatkoin kotiin käbelemistä. Skip kotiin. Ollen yksin kotona ja ovikello soi. Menin kunnissani avaamaan oven ja se sama poika seisoi siinä. Mistä löysit tänne? ... Kysyin peloissani ja poika sanoi, seurasin sinua. Sitten poika astui sisälle ja sulki oven ja pussasi minua taas ja laittoi sen kädet minun selän taakse. Minä suutelin takaisin ja hän antoi minulle vielä 3 euroa. Vittu saak Goldinger muijat vittu lähellä. Massi tulee from Kela. Me mummella. Meillä on Slimmin kanssa draama, niin mä voin puhua tämmöisestä vittu. Tulee copyright. Varmaan tulee copyright track. Hän antoi minulle vielä 3 euroa ja sanoi, mennään pirtelölle. Joo, mä sanoin ja menin hakemaan mun pyörää ja poika tuli tarakalle ja me ajettiin pirtelöbaariin. Minusta tuntui, että olen rakastunut. Ajattelin, jatkuu joskus, @jusuy. Ohas nur julkikseen. Istuin pojan kanssa pirtelöbaarissa ja hörpin banaanipirtelöäni. Pojalla oli mansikapirtelö. Pirtelöt olivat hienoissa laseissa. Poika katsoi mua suoraan silmiin ja hymyili, ja mäkin hymyilin. Sitten se pussasi mua taas, ja mä sanoin, voitko kertoa sun nimen, kun näytät tosi tutulta. Ja se sanoi, että mun nimi on Jussi Kalle, kavereille Jusu. Mä hinkäisin kovaa. Hää! Ootko sä se YouTubettaja? Ootko sä se YouTubettaja? En oo. Jusu nauroi ja sanoi, että joo. Minä sanoin OMG ja me juotiin meidän piirtelöt loppuun. Sitten mä kysyin häneltä, haluatko tulla meille, ja Jusu vastasi joo. Sitten heitimme piirtelymukut roskikseen ja menimme meille skip kotiin. Jusu pyöri mun huoneessa ja katseli tavaroitani. Hän tutki meikkiäni ja kysyi, käytätkö paljon meikkiä? En ollenkaan, minä vadistasin. Miten olet sitten noin kaunis, Jusu kysyi. Fyi jumalauta vittu. Minä nauroin kovaan äänen ja heitin Jusua tyynyllä. Hänkin nauroi ihanaa nauruaan ja heitti tyynyn minuun. Olemme tyyny sotaa. Noin 20 minuuttia, sitten kaadumme hengästyneenä sängyllä vierekkään. Minulla on kuuma, Jusu sanoi ja otti paitansa pois. Katsoin Jusun vatsaa ja ajattelin, mikä kuumis. Mä autan. Ei. En mä voi katsoa tällaista saatanan paskaa. Jusu osasi varmaan lukea ajatukseni ja otti housunsakin pois. Ihastunut julkikseen, nyt se osaa kirjoittaa se oikein. Jusulla oli farkkujensa alla joulupukkikuvioiset pitkät kalsarit. Oikeesti. Vittu, hyi vittu. Häkkiä saatana, pikkukakkonen näkymä.
Katselin niitä pitkään ja sitten nukahdin. Jusukin nukahti varmaan skip aamuun. Heräsin ja Jusu oli hävinnyt. Tyynyllä oli kuitenkin lappu, jos olikin huomenta kaunotar. Menin Lidlintun kohta. Perus. Hymyilin onnellisena. Pian Jusu tuli sipsipussin ja Sitikolan kanssa takaisin ja söimme sipsiä. Ja pelasimme Minecraftia ja joimme Sitikolaa. Sitten Jusu sanoi, että mun pitää lähteä. Ok, mä sanoin. Ja lait pon, kengät jalkaan ja... Mutta Jusu sanoi, saanko sun numeron, niin voitais vaikka wappailla illemmalla. Joo, mä sanoin ja annoin mun puhelinnumeron. Sitten mä lähdin kävelemään kotia kohti skip-iltaan. Pimpeli pom, kuului mun puhelimesta. Vitu, soi viestiä, niin pimpeli pom. Niin, kuului mun puhelimesta. Avasin sen ja huomasin, että Mille oli tullut WhatsAppissa viesti, jos olikin moi. Ja toi paska ja moi. Arkelin, että se on Jusulta ja vastasin moi. Jusu kirjoittaa, odotin jännittyneenä, mitä hän laittaa minulle. Sitten viesti tuli, luin sen ja henkäisin iloista. Mitä arvelette, että Jusu laittaa? Moi kaikki sorppa, kun oot ollut näin epäakti. Ihastunut kulmiseen. Alaksi Jusu laittaa, luin viesti monta nertaa ja hengitin nopsaan. Sitten vastasin joo ja ootin vastausta. Ok, Jusu laittaa. OMG, mulla oli poikiksena Jussikalle oh my fucking god. Aloin itkemään onnesta ja ripsivärini levisivät poskille, mutta sehän ei meikannut. Vitu, perushutsut. And make all naturale. Minval 10 kilometriä. Aloin suunnitella mun ja Jusun uutta kotia, koska muuttaisimme yhryyn. Sorppa tuli lyhyt osa, ehdotelkäs, että skippaanko tätä tarskaa. Vittu, miten tää on kirjoitettu? Eka kaksi sanaa, vittu. Ihastunustunut julkiksrne. Skip 50 vuotta. Äiti huusi 2-vuotias poikani Juhis. Hänen oikea nimi oli Jussi Kalle, eli sama kuin Hänrn isillä, mutta Juhis oli hänen lempinimi. Mitä kulta minä sanoin, otin nauravan Juhiksen minun syliin. Rakas mieheni Jusu tuli juuri silloin töistä kotiin 13-vuotiaan tyttärme Aleksandra Melissan kanssa. Aleksandra Melisdalla oli kauniit pitkäyvaaleat hiukset, jotka valoivat peppuun asti. Ja kauniit isot huulet ja isot siniset räpsyripsien kehystämät silmän mollukat. Kaikki Aleksandra Melissan luokan kundit oli ihastunut häneen, koska hän oli kehittyneempi vartalosta kuin muut tytöt. Se on totta. Minä ja Jusu pusutrelimme ja hyi huusi Juhis. Rakas mieheni Jusu pörrötti poikamme tukka pehkoa ja sanoi moi pikkumies. Juhis kikattea kuin meni potalle. Juhiskin on vähän kehittyneempi eikä köytä enää vaippoja. Niin, se on vähän kehitysvammainen. Miten koulupäivä meni kuulta? Millä kysyin rakkaalta tytäreltäni Melissa Aleksandra Lyö. Ja hän vastasi, no ihan hyvin, mutta mun luokalle tuli uusi poika, johon mä oon ihastunut. Jatkuu. Se taisi muuten loppua siihen. Oliko se syyn? Älkää vittu tehkö tollasta.